Eli moi kaikki siis. Mä en kuvaa tätä tällä hetkellä Sleisseillä, vaan mä kuvaan tälleen ihan omalla äänellä mun tallin esittelyn. Mä ajattelen, että tää voisi olla se mun 40 tilaajan spessu. Nyt me siis aloitetaan. Eli siis tässä on nyt ihan alussa tää kenttä. Tää on vähän tollaista eri materiaalia, koska toista vähän tätä ruohonmallista materiaalia ei riittänyt tähän kenttään, niin mä laitoin tähän toista materiaalia. Mutta tässä on AD Calypso nyt menemässä tuota estettä ja tuolla niitä ohjaa Anni. Ja nyt me mennään pihattoon. Ja pihatossa alkaa tämä toinen materiaali, koska siihen riitti sentään tuota toista materiaalia. Mutta siis kyseessä on nytten tuossa hoitoponiaan katsomassa Erika. Ja sen hoitoponi on Nuppu. Ja tässä on Miina. Hän on vähän tuittupää. Ja hän on myös tässä pihatossa. Ja tässä on Täplä. Tää on Varsa. Tää ei oikeastaan kuuluisi pihattoon, koska tää on Lolan Varsa. Mutta en tiedä kyllä tällä hetkellä, miksi se on tässä pihatossa. Mutta joo, elikkä tämä on siis Täplä. Elikkä siis tässä on varmaan meidän toisiksi pienin hevonen. Tämä on, voin nyt sanoa tämän rodin, mutta tämä on toi Settis. Tää on tosi pieni. Tällä mun kukaan näistä mun ratsastajissa ei mene, koska tämä on jopa alle Varsan kokoinen. Mutta tämän nimi on Vanilja. Tässä on Suklaa. Mä en ole varma tämän rodusta, mutta siis tämäkin on saman kokoinen kuin Vanilja. Tää näyttää vähän Varsalta, tosi pieneltä Varsalta. Mutta tämä on siis Suklaa. Eli siis me siirrytään siis näihin yksityistarhoihin. Tässä olisi Donna, missä on tämä vaalea hevonen, eli Maras. Niin siis se, niin siinä kuuluisi oikeasti olla yksi meidän Donna hevonen, kuka on nyt päätallissa. Mutta siinä on nyt Maras, mutta se on siis Maras ja se on tässä yksityistarhassa. Siis elikkä tässä on Loni, se on tuo isompi hevonen ja sitten tämä Varsa Muru. Niin se on siis Muru ja Donna on sen äiti ja toi Loni on sen isä, mutta Donna ei ole nytten tuossa viereisessä karsinassa. Tämä on siis Maras, kun kuvattiin vahingossa noita toisia hevosia. Mutta tämä heppa on siis Maras. Tämä on varmaan mun lemppari mun tallilla, koska tää on niin kiva ja kivan näköinen. Ja tosi tää ei oo saanut niin paljon golfuja, mitä ne mun muut slessit. Ja siis nyt mennään varustekoppiin. Ja täältä haetaan aina varusteita. Mutta tässä ei ole mun läheskään kaikki varusteet. Mun kaikki varusteet on tuolla mun laatikossa, koska se mun talli on rempassa ja tähän ei tosiaan mahdu mun kaikki varusteet, niin mä yritän jotenkin rakentaa tai keksiä tai pyydellä joulupille mulle tohon jonkun varustekopin, mihin mä saan mun joka ikisen varusteen, koska tässä on nyt vaan mun kaksi varustetta sen takia, koska tähän ei vaan mahdu ja se näyttää niin kauhealla sit, kun siinä on tosi paljon niitä varusteita, koska sit tuo lattia olisi ihan täynnä. Ja joo, mutta siirrytään sitten estepaikkaan. Elikkä siis pesupaikkaan väliaikaisesti tuolla ja tämä kuuluu sinne varustekoppiin. Tässä on vaan yksi aikana, mutta ei siinä nyt paljon väliä. Mutta siis tämä on pesupaikka. Toi. Tämä on pesupaikka ja tässä on yksi mun esteistä. Tuolla kentällä oli kaksi mun esteistä. Mulla on vielä jossain pitäisi olla mun kolme mun esteistä. Mutta täällä on kaikkia täällä takana on itse asiassa tämä este, eli enää on kaksi mun esteistä. Tätä mä käytän olen sen maastoesteenä. Ja siis mä äsken löysin nämä, eli siis näitä mä joskus käytän esteenä,
Mut yleensä me käytän näitä joskus kisoissa silleen, että on este, niinku tossa on este ja sit mä oon niinku tälleen. Mutta joo. Mä laitan siis tonne, tässä ei ole siis valaistusta, koska mä hain tuolta mun lampuun, mutta se on nyt tuolla päätallin puolella, koska me nyt mennään päätalliin. Tässä on siis päätalli. Joo, eli siis tämä on Kalle ja tämä on meidän tallin ja kuttuna. Eli tämä on Kalle. Mä nyt nostan täältä päätallista, koska näistä karsinoista ei välttämättä näin niin hyvin. Tää on saanut tälleen vähän multa kolhui, koska mä oon saanut nää vähän pienemmän esimerkiksi, koska tossa on tällainen yksi kolhu. Mutta tämä on Kalle. Ja tässä on sumppu. Tällä on loimi päällä. Jos te haluatte nähdä, niin tässä on se nyt ilman loimia. Mä sit laitan tän jälkeen näille loimet takaisin. Tässä on sumppu ja tässä on se varsa Iisak. Elikkä siis tämä on majuri. Oho, nyt sumppu kaatus tuolla. Ja no, Iisak vieläkin. Mutta siis, tää on majuri. Tää on ehkä tota tunnusamortuu, mikä pitäis olla siinä maraksen siinä. Mä en sikoita teitä. Eli tää on toi majuri. Ja sit tuolla, mä en oikein saa, mut tää on Iides, se on siis mun siskon hevonen. Elikkä siis Iisak ja Sumppu, nekin on mun siskon hevosia. Mun sisko siis kuvaa tätä videota ja tää on siis Iines ja se on siis mun siskon hevonen myöskin. Elikkä me siis otettiin nämä nyt tähän ihan tuolta perimmäiset karsinasta ihan tähän ekaan. Eli edes tossa tämä. Tälle ei itse asiassa ole vielä nimeä, koska tää on ihan uusi mun tallilla. Mut siis tälle ei oo vielä nimeä, niin ketkä näkee tän? Laita mut vähän. Niin, eli siis, niin ne ketkä näkee tän, niin laittakaa kommentteihin tälle nimehdotusta. Ja tämä on tuolta näkien niin poika. Mutta joo. Ja tämä on siis tän varsa, ja tän nimi on Star. Mä en tiedä oikein, onko tää poika vai tyttö, koska varsoille ei yleensä näy sitä. Mut mä oon nimennyt tän ainakin Stariks. Mut joo, eli tää on aika kiva varsa. Mut tää on siis tän varsa. Mä en siis tiedä, kuulta näitten toi tamma on. Tai ees näitten rotu. Mut joo. Ja siis tämä on toi Kristo. Tää on siis mun kaverin hevonen, eli tää ei oo mun, eli tää joskus saattaa lähteä tältä mun tallialueelta. Mutta joo, eli tääkin on tosi kiva, mutta tää ei oo ihan normi niinku juttu, mitä noi muut sleissit on. Et tää on niinku vähän ehkä tällaista niinku, tää ei oo niin liukasta, mitä noi muut sleissit on. Mut joo. Joo, elikkä siis toi isompi hemppa, kenellä on loimi, se on Lady. Ja se maras hevonen, elikäs tämä hevonen, on noitten perhettä. Ja siis tää kuuluisi tähän karsinaan. Tää nyt voi ottaa tossa, kun se pääsee tuohon karsinaan. Ja siis toi pienempi on toi varsa, kenellä ei ole loimia. Se on Emil ja toi isompi ton äiti, kenellä on loimi, niin se on sitten Lady. Elikkä siis tämä on Donna, elikkä tämän vaimo ja tämän äiti. Mutta joo. Ja siis ei siinä muuta. Ja se on siis Donna, sanoinkin jo äsken ja näiden esittelyssä. Eli se on Donna, se on aivan ihana hevonen. Sillä on vähän joskus ongelmana, että se ei ihan pystyssä, koska tämä jalka ei joskus asu maahan, niin sit se on tuolla aina tän varas, niin se kaatuu aina silleen joskus tuonne. Esimerkiksi tässä meidän kentän nurmialueella, niin se aina kaatuu kumoon. Ja et mä en yleensä käytä tunneilta millään. Nyt mä siis vaihoin tähän maraksen. Ja nyt me siis päästään ponitalliin. Ja tämä on siis Risto. Ja siis tämä on toi Spirit, ei kun Beauty.
Spirit tai Beauty, mä otan täällä nyt tän loimeen pois. Eli tää on siis ilman loimea. Tää näyttää tosi paljon, että tää on kannattavana. Ei oo. Ja siis Marin näyttää, mutta ei se näyttää täältä ilman loimea. Et joo, toi tuli tulee välissä. Vähän kolhuja. Joo, tai siis mun on saanut vähän kolhuja. Mut joo. Eli tää on toi Spirit tai Beauty. Jompikumpi vähän tarkalleen, mutta sitten nimiä mun on ihan liikaa. Elikkä siis tää on Lola ja se on se Näplän äiti. Ja siis mä saan nyt Näplän nopeetan Lolan kaasen tohon karsinaan. Elikkä siis tää on Lola, näkyy se tässä. Sieltä on vähän Spirit, jos on Spirit. Elikkä siis tää on Lola ja se on Näplän äiti. Mut joo. Elikkä siis tää on Lumi ja siis mä otin äsken noita loimia pois, että niin tuli perään, että mun selkä jopa sattuu se, kun mä ajan änkeä täältä päätallin päästä tonne lumilla. Mut siis, tää on Lumi. Tää on siis Maire, tää mun talli näyttää vähän ehkä oudolta, kun tälle ei vielä ole taustamaisemia. Mut tänne kyllä tulee noita taustamaisemat. Mutta pääasiassa tää on Maire, ja se on ton Lolan toi mies. Ja siis tää on Luna ja täällä on ollut ennen se, että tää ei oo pysynyt yhtään, koska sit tää on koko ajan kaadunut, kun tää on pystys, niin kun tolleen miten mun sisku toi näyttää. Mut joo, mut mä sain mun kaverin kanssa korjattua sen jalan ehjäksi, jolloin nyt mä oon ruvennut käyttää tota aika paljon mun tunneilla. Mutta siis tän nimi on Timantti, eli tää mun Slay-stallin niinku otsikko, eli tää on tavallaan niinku mun Slay-stallin niinku, tää on mun Slay-stallin eka hevonen, koska tää on siis myös mun siskon, mut silti tää oli mun eka Slay, koska mun sisko antoi tän mun ihan ekana Slay-sille mulle. Eli tää on mun nimikkoponi. Mutta siis pääasiassa tää on ollut nyt tää koko talli, ja nyt me ollaan käyty nää mun kaikki tallin jutut läpi, elikkä nyt mä näytän mun siskon kanssa tän mun koko tallin.